Tervehdys ja tervetuloa taas Ukraina studioon Tällä kertaa meillä on aiheena linnoitteet. Eli molemmat osapuolet on ruvennut siellä linnoittamaan Venäjästä. jo 2022 puolella ja nyt Ukrainakin on siirtynyt linno linnoittamiseen kyetäkseen paremmin puolustautumaan Venäjän hyökkäyksiä vastaan. Niin katsotaan hieman näitä linnoitteita molemmilla puolilla. Eli tällä kartalla näkyy ne linnoitteet, mitkä Venäjä on rakentanut tuolla rintamalinjoilla. Eli se on suojannut omalla puolellaan rajaansa tuolla pohjassa kun 2022 niin lyödy... Venäjä lyötiin takaisin tuolta pois Ukrainasta, niin se on linnottunut näitä raja-alueita suojatakseen omia alueitaan. Täällä Donbassissa on tietenkin mittavat linnotteet, Niitä vahvennettiin silloin 2022, kun Ukraina oli, oli tota jonkin aikaa niskan päällä. Ja sitten tietenkin täällä Etelässä on se linnottamisen painopiste, missä rakennettiin Suroviikkinen linja suojamaan tuota eteläistä rantamaata. Ja samaten muun muassa Krimin poisosiin on rakennettu merkittäviä linnotteita suojaamaan Krimiä siltä varalta, että jos sota tosiaan lähtee menemään huonosti. Eli, eli hyvin pitkä, lähes 2000 kilometriä pitkä linnoitusvyöhyke, minkä Venäjä on tässä rakentanut ää, sodan aikana. Painopisteen tosiaan oli tämä Surovikkinin linja siellä Zaboritsassa, noin 400 kilometriä pitkä linja, jossa, jossa parhaimmillaan oli, oli kolmeen portaaseen tuonne syvyyteen, usein kymmenen kilometrin syvyyteen ää, tota, rakennetut asemat. Katso näitä Venäjän linnotteita, niin, niin se periaatehan heillä tuolla Surovikkinin linjalla oli, että sulla on suojavyöhykke, missä on, missä on tukikohtia, vähän niin kuin vastano, vastanottu tukikohtia, millä pakotetaan, pakotetaan se vastustaja taisteluun ja ruvetaan hidastaan kuluttamaan, kuluttamaan, sitä epäsuoralla tulella ja ilmahyökkäyksellä. Sitten on miinotteita, panssarikaivantoja, panssariesteitä, lisää miinotteita. Se, miten nämä on ne aina riippuu vähän, missä järjestyksessä ne on, niin riippuu aina vähän maastosta tilanteesta. Ja sen takana sitten on se varsinainen ensimmäinen puolustusasema, missä on kaivetut, kaivetut Siellä takana on tykistöjä ja reservejä, niin että voidaan, voidaan, tykistön tuliasemista, linnoitusta asemista, voidaan tukea tätä ensimmäisen linjan taistelua ja sitten reservejä valmiina vastahyökkäyksiin. Sitten sen takana on toinen vastavalainen puolustuslinja ja sitten sen takana vielä yleensä, yleensä linjoitettuja kaupunkeja ja, ja risteysalueita, Et, että, jos, jos, näistä kaikista asemista pääsee läpi, niin silti siellä voidaan jatkaa taistelua siellä syvyydessä. Eli tämä puolustuksen syvyys on venäläisellä ollut, venäläisillä ollut tata, tässä painopisessa suunnassa niin, niin merkittävä ja, ja tässä tietenkin toisen maailmansodan opit heillä käytössä, koska toisen maailmansodan aikana he sai, sai, paljon menestystä esimerkiksi Kurskin suunnassa, missä he pystyivät pysäyttämään saksalaisten, saksalaisten suurhyökkäyksen syviin linnoitteisiin tukeutuen. No, ranskalaiset on muun muassa arvioinut tätä Venäjän, Venäjän, tuota ja, ja, ranskalaisten näkemys siitä, että mikä on venäläinen puolustusasema on, niin näkyy tässä. Heidän näkemyksen mukaan siellä on tosiaan miinotteita. Sitten on panssarikaivanto, siis panssarikaivanto on syvä, yli kolme metriä leveä ja, ja, ja kolme metriä syvä kaivanto, joka on niin syvä, että panssarivaunu ei siitä pääse ylittämään, vaan se tarvitsee siltä panssarivaunun tai muuta pioneeritukea päästäkseen siitä ylittämään. Sen takana lisää miinoja ja nämä miinakentät niin on pahimmillaan jopa 100 metriä syviä, eli, eli, syö mittavasti raivauskalustoa. Selkeä on näitä panssariesteitä, ohikärmeen hampaita, niin niin niitä, niitä, kutsutaan useammassa, useammassa rivissä. Selkeä on piikkilankaa, sitten tulee vasta se varsinainen juoksuhauta. Ja, ja se juoksuhaudan takana, takaa, ja, ja venäisellä tämä juoksuhauta on yleensä aika yhtenäinen juoksuhautalinja, ei kuin meillä, missä rakennetaan yksittäisiä taisteleparin pesäkkeitä, pesäkkeitä, jotka tukee toisiaan, vaan se on tosiaan yhtenäinen juoksuhauta, jossa on sitten katettuja, katettuja asepesäkkeitä ja suojapoteureita rakennettu sinne maan, maan alle. Sen juoksuhaudan jälkeen olisi maavalli, joka käytännössä kun, vaan tuolla alavalla alueella ja vaikea sijoittaa niitä puustasemia sillä tavalla, että maaston suojaa, niin, niin venäläiset usein rakentaa ma maavallin, joka estää sen, että tätä suoraan muuta tulella ei pysty ampumaan sitten tuonne takana olevia asemia. Ää, se, mitä mä en, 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 ole itse nähnyt vielä missään, missään, kuvissa, mutta ranskaisten näkemyksen mukaan, niin, niin heillä on panssarivaunu kaivanto, Panssarivallan tuliasemia varten, eli, eli kaivanto, missä mitä pitkin panssarivaunut voi paremmin suojassa tulla tänne ää, etulinjan taakse tukemaan sitten suoraan, tulella tuon vallin, vallin ylitse ää, niitä, niitä etulinjan joukkoja ja vaikuttaa sinne hyökkäävä viholliseen. Ää, tämän takana on sitten, sitten täällä on Yhdys, yhdyskäytävät, mitkä totta kai, että voidaan suojassa siirtyä ää, linjalta toiseen, on tukilinja ja sen takana on vielä reservilinja. Eli että, että jos vihune pääsee läpi, niin löytyy, löytyy kuitenkin syvyyttä tässä, tässä puostuksessa ja sitten siellä on komentopaikkoja maahan kaivettuja ja niin edespäin. Äh, katsoo tätä rakennetta, niin, niin, muistuttaa hyvin paljon esimerkiksi Saksan armeijan ensimmäisen maailmansodan aikaisen länsirintaman rakennetta. Eli, eli siellä tosiaan juoksuhaudan, hauta, ju, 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 ensimmäisen juoksuhaudan takana ne niin oli sitten tukilinja ja reservilinja kanssa, että saatiin siihen, siihen puostukseen, puostukseen syvyyttä. Eli tämä on ranskalainen näkemys siitä, että miten tämmöinen puolustuslinja on rakennettu. Ja sitten painopiste suunnissa, niin sieltä löytyisi useamman kilometrin takaa niin vielä toinen vastaava lainen. Eli se on todella vaativa, vaativa tehtävä ruveta läpäisemään näitä asemia. No. Nämä venäläisten asemat niin on aika nopeasti rakennettu. tässä näkyy kuvaa Saks Saksan länsivallista toisen maailmansodan aikana. Eli siellä on tätä, tätä niin, niin, siinä on kuudessa rivissä ja, ja on jykevää teräsbetonia ne on kaivettu maan alle, että siellä maan, maan alla on tota, saman sama verran teräsbetonia vähintään ja, ja tuommoisen läpäisy on tietenkin aika mittava. Venäjän panssariesteet on aika lailla vaatimattomampia. Ne on tämmöisiä te, äh, tetroja, joita kuormautulla tuodaan alueelle ja pudotetaan sitten hiiapilla riveihin – Nämä eivät tietenkään suoja- ja pysäytysarvolta läheskään vastaavanlaiseen, kun Saksasta aikana rakensi. rakensi ja, ja tämmöinen pystyy panssarivaunun pystyy työntämään syrjään ja pystyy panssarivaunun kannulla tuhoamaan etäisyyden päästä yksittäislaukauksilla ja niin edespäin, mutta kyllä niillä kuitenkin jonkinlainen hidastus- ja pysäytysarvo on sille joukolle. Ja sehän tässä näissä sulutteissa on aina tärkeintä, estetyössä on tärkeintä, että pysäytetään se hyökkäävien liike, jolloin se, se voidaan ottaa tyksistä ja suoraan mutta tulen alle ja pysäyttää sitten sinne esteelle. Ja nämä muutkin linnoitteet, Saksalla oli siellä länsirintamalla, länsirintamalla niin teräsbetonibunkkereita rakennettuna, hyvin ja sitoutettuna, ja nämä venäisten pesäkkeet on on tota, rakennettu vähän vaatimattomammin. Aika vähän on näkynyt mitään betonilinnoitteita, vaan on yleensä maahan kaivettuja asemia, joita on vahvennettu, vahvennettu sitten tuota, puutavaralla, puutavaralla ja etupäässä. Mutta kuitenkin kyllä näilläkin on kyetty saavuttamaan vaikutusta ja, ja tekemään sen hyökkäpuostuksen läpäsi huomattavasti vaikeammaksi. Kun näitä linnoitteita on rakennettu, niin, niin tota, niitä ei käsinpeliin rakenneta. Eli Venäjällä on on tota mekaanista kalustoa, työ, työkoneita ihan kehitetty näihin, näihin kaivointojen teke, tekemiseen, kaivamaan panssarikaivonto isommalla, is, isommalla koneella. Tai sitten tämä BTM3 on aikanaan neuvostettu aikana, T54 taistelupanssarivaunun alustalle rakennettu kaivuri, joka kaivaa semmoista puolitoista metriä syvää, on vajaa metrin leveitä, leveitä taisteluhautaa, semmoista 700 metriä tunnissa. Eli aika, aika nopeasti tulee. Ja sitten uusempi versio on TMK2, mitä Venäjän pionerijoukoilla joukoilla on käytössä. Näitä ei ole kuitenkaan riittävästi. Venäjä on joutunut käyttämään myös ihan sivilikalustoa, ihan normaalia kauhakuormaa ja muita vastaavia rakentaakseen noita asemia, ja joita vastaan tuota, Ukraina on muun muassa lennokeilla toiminut. Äh. Ukraina on todennut saman asian, että, että te puolustuksen läpäisy, nämä taistelut täällä Tsaboritsa rintamalla tuossa viime kesänä ja syksynä, kun Ukraina yritti läpäistä tässä linjaa ja epäonnistui siinä, niin osoitti selkeästi, että linnoitteiden, vo, lin, linnoitteiden voima. Ja, ja tota, Yhdysvaltain ää, sotilasjohto neuvoi jo, jo syksyllä 23 ukrainaisia, että nyt kannattaa siirtyä strategiseen puolustukseen, rakentaa puolustusasemat ja niihin tukeutuen kouluttaa lisävoimaa huoltaa, kierrättää ja muista uusia, uusia, joukkoja ja, ja, ja sitten niin, että, että sitten valmistelujen jälkeen ollaan valmis, valmis yrittämään uutta vastahyökkäystä joskus 24 lopussa 25 puolella. Tähän ei Ukraina alusta lähtenyt. Syks sanoi, että se maksaisi liikaa tai että, että, se antaa väärän psykologisen kuvan, että nyt ollaan annettu periksi ja ei olla valtamassa alueita läpi, mutta, mutta tilanteen heikentyminen tässä viime vuoden loppuun ja tämän vuoden alulla, al alkupuolella niin on saanut Ukraina näkemään, että kyllä ää, pakko lähteä näihin toimenpiteisiin. siellä on aloitettu puolustuslinjojen rakentaminen ja, ja presidentti Tseniskin mukaan he rakentaa noin kaksi, yli 2000 kilometriä pitkät puolustuslinjat. Ne kattaisi koko tuon valko -vastaisen rajan, koillisten rajan tuonne Venäjän, Venäjän, suuntaan, nykyiset, nykyiset, rintamalinjat, mutta sitten myös eteläisen rantamaan niin ja aina, aina myös tämä Transnistrian suunnan Su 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 suunta, niin, niin suojattaisi linno linnoitteilla. Täällä Transnistriassa Venäjällähän on käytössä vain kaksi patelainen taisteluosastoa, noin 1500 sotilasta, mikä mikään merkittävämpi uhka. Se ei ole, enkä jaksa usko, että nämä linnoitteet tällä suunnalla olisi mitenkään kauhean mittavia. Ehkä vain tärkeimmät tiensuunnat ja muut vastaavat suojataan. Sen lisäksi niin Ukraina on rakentamassa sitten linnoittamassa kaupunkeita syvyydessä ja varsinkin Harkovassa ja Kiovassa niin ollaan jopa kolme, kolme rakentamassa niiden, niiden, ympärille, niin aika mittava työ. Julkisten lähteiden mukaan, niin tämä tosiaan, tämä yli 200 kilometriä pitkä puolustuslinja sisältää yli 3000 joukkojen tukikohtaa, lankaesteitä yli 2000 kilometriä, piikkilankaesteita melkein 5000 kilometriä, panssarikaivointi yli 1500 kilometriä, panssariesteitä, näitä samankaltaisia, Torahan äh, lohikäärmeen hampaita, mitä Venäjä käyttää, niitä yli 2000 kilometriä useammassa rivissä. Ja tässä rakennustöissä on sekä, sekä sivilifirmoja, että, että asevoimien joukkoja. Yhteensä on 17 000 henkilöä, joilla on yli 3000 työkonetta, millä tätä työtä tehdään. Ja, ja tästä linnoittamisesta ja äh, linno, linnoitteista, niin vaihtelee, vaan vaihtelee kuinka paljon se on saatu rakennettua, mutta useampia kymmeniä prosentteja tavoitteista on saavutettu ja työt jatkuu, ja, jatkuu kovaa tahtia. Siellä on, on jonkin verran myös on, rakennetaan kun on tärkeimmille suunnille alueille. Eli molemmat osapuolet on todennut sen tosiaan asian, että, että puolustus on tällä hetkellä vahvempi Taistelu, taistelulaji, sen läpäisy, läpäisy vaatii paljon voimaa ja, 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 ja antaa mahdollisuuksia kuluttaa sitä vastustajaa. Sotiahan ei voiteta puolustamalla ja sellaista puolustuslinjaa ei ole vielä tehtykään, mitä ei voisi murtaa. Se on niin kuin nähty sotien, sotien, sotien aikana, että, että se on aina mahdollista. Se kuitenkin edyttää voimavaroja, se edyttää hyvin koulutettuja joukkoja, se mittavaa materiaalia ja mittavia valmisteluita. Kun länsiliittoutuneet alkoivat suunnittelemaan Atlantin vallin murtamista, eli maihin nousua, maihin nousua tota, Ranskaan. Niistä tehtiin kaksi vuotta eh, niitä valmistelutöitä, eh, töitä. Eh, mutta sitten se kyllä onnistui se, eh, se, hyökkäys. Ja, ja tota, Ukraina tosiaan, kun se tekee tätä työtä, niin se tukeutuu myös koneelliseen hommaan. Ne on kehittäneet oman PMS-3 tai kaivurin ja, ja tota, Se, mikä täällä on tyypillistä, että tosiaan ne puolustuslinjat on aika pitkät, e, pi, pi, pitkään tukeutuu tämmöisiin pitkiin juoksuhautoihin, osittain niitä on vahvennettu painopistesuunnassa, missä on aikaa ja resursseja ollut riittävästi, niitä on vahvennettu terä, terä, teräksellä, hiekkasäkellä, puutavaralla niin, että ne, ne kestää paremmin tykystön vaikutuksia ja, ja säävaikutuksia. Mutta monella paikoilla ne on ihan vaan nopeasti tehtyjä kaivantoja, koneellisesti tai ihan käsin tehtyjä kaivantoja, jotka tietenkin, varsinkin tykystä niin on aika, aika heikkoja. Se, mikä on tyypillistä, että että nyt kun tämä trone on olemassa, eli siellä troneella hyökätään ja pudotetaan käsikranaatteja ja muita räjähteitä sinne joukkojen niskaan, niin niitä yhä enemmän ruvetaan kattamaan, katsotaan katetaan ja suojakoloja, katetaan niistä osista tai suojataan niitä sitten erilaisilla verkkorakenteilla niin, että ne tronit ei pääse suoraan lentämään, lentämään esimerkiksi suojakorsun oviakoista sisään. Mutta tota, linnoitteilla on merkitystä. Viime sodissa kannaksella, kannaksella 44, niin meillä oli neljä, neljä puolustuslinjaa. Meillä oli se päälinja, siellä, siellä tuota, edessä me oli VT-linja, VKT-linja ja sitten vielä Saapalinja tuolla takana. Ja kun neuvostoliitto aloitti suurhyökkäyksen kesällä 1944, niin se pystyi, läpä läpäisemään nämä kaksi ensimmäistä, mutta käytännössä tuonne VKT-linjalle se sitten pysähtyi. pysähtyi. muutamia läpimurtoja, pieniä läpimurtoja saivat, mutta tuota, takana oli vielä se vahvin linja, eli Salpalinja odottamassa. Ja, ja tota, tässä korostuu myös se, se li, tota, linnoittamisen syvyys. Eli ei olla yhden linjan varassa, koska, koska jos se läpäistään, niin selkeä on heikko pysäyttää, eli sillä puolustuksella pitää olla syvyyttä, mikä meillä oli, ne, meillä oli viime Eli linnoittaminen on edelleen tärkeä. Meillä posvoimissa siihen on aina satsattu, sekä pikalinnoittamiseen että kenttälinnoittamiseen erilaisilla valmiusosilla. ja, ja On tehty rauhan aikana, meillä on jopa sopimusvalmisteluja tehty eri firmojen kanssa, että voidaan nopeasti ruveta linnoittamaan, jos tarvita tulee. Eli, eli tosiaan se ei ole muuttunut mihinkään. Maan alla on parempi olla kuin maan pinnalla siinä vaiheessa, kun joukkoa vastaan hyökätään epäsuoralla tulella tai suorammat tulella. Näin tässä lyhyesti näistä Ukrainan Kiitos.